Mä oon aina sanonut tässäkin, että jos sä vedät niinku kaasun pohjaan ja päästät, niin se on paljon huono hallita. Että lyhkäsiä 2, jopa 3 korkeintaan niinku niin silloin se on tarkimmillaan. Se pyrkii heti ylöspäin, jos ei sitä oikein laita niinku tosissaan seison vasten. Sä voit kokeilla nyt muutaman lyhyen, niin sä huomaat, että taulun alaosaan mä ampuisin siitä. Niinku, tää lämpö ei oo nyt. Joo, sitä varten on ollut yleensä se nahkakinnas sitten KP-miehellä. Elikkä muuten se, vaikka 2-3 lipastakin ammuttiin, sitä ei oikein ole kiva enää pitää. Ja tietysti kaikilla KP-miehillä ei aina se kinnas ollut kädessä eikä sillä lähettyvillä, kun vaara oli, niin sitten kuuleman tarun mukaan, että siellä on saattanut olla sellaisia soikeita talvammoja kämmenessä. Heti kun sä lähdet ylhästelemään, niin haittaa vaikka sitä. Menee suoraan. Ei ole rynkynlipas, se on siellä. Sitten ota ampuma-asento. Mä voin operoida tuon varmistimen sitten. Ja lyhkäisiä sarjoja ja saat ampua mitä nyt tauluja haluat. Joko tonne kauas tai lähelle ja lyhkäisiä sarjoja. Kokeillaan tonne takataulu. En tiedä on nyt. Aika yli meni vasemmalta. Vähän alemmas vielä. Nyt osu. Vasemmalta. Ei ainakaan mä en huomaa. Yli menee. Nyt osu kun heiluu vähän. No niin, nyt osu. Kuulin sen. No niin. Det var det. Se oli siinä. Mä koko ajan koskaan 25